Nyt on sillain tota, ei niin tavanomainen pilkkipäivä, kun tää on sellainen päivä, kun katsoo monet ikkunasta ulos, kun lunta on tullut, kato paljon. Ei voi olla totta. Lunta tullut paljon, että ei kannata lähteä. Joo, sanotaan, että tää itsellä on ollut aina semmonen vähän semmonen keli, että tota, ei välttämättä niinku on tullut lähdettyä, että kun uutta lunta sataa paljon jään päälle, niin se kyllä yleensä niin kuin tappaa aktiivisuuden, mutta tota, näköjään aina kannattaa lähteä. Toinen reikä ja pää on auki. Niin. Se on just näin, että se mitä on nyt niin kuin hoksannut, että viimeksi kun oli pelkkä jää, joo, oli kulkeminen keveä. Kyllä. Et tota, nyt kun on lunta jäällä, pulkkaa vedetään, niin tässä on Harrin tämmönen patentti, eli pulkan tähän vetonaruun on kiinnitetty tämmönen kuormaliinalenkki. Ja tota, tää laitetaan hartialle ja on se pikkasen kevempi. On se, se on just ikävä, kun sitä kädellä vetää, niin siinä kyllä rupeaa käteen ottaa. Ja tota, sit kun lyhyt naru, niin se nostaa sitä tota, keulaa, niin on huomattavasti mukavampi kyllä vetää tollain. Ja onhan näissä lumisadepäivissä se etu, että ei tällä ruuhkaa. Sanotaan näin, että aika rauhallista. Mut hei, meillä on aamun ensimmäinen kala ylhäällä. Joo. Ja meillä ei ole mitään suunnitelmaa, että nämä vedet, missä nyt ollaan, niin ihan uusia paikkoja nämäkin. Kyllä, kyllä. Nämäkin, että tuo. Vaan lähdetään niin kuin hakemaan. Ja. Mutta toi on hyvä, kun kuitenkin on heti merkkiä, eli vähän antaa sinusta osviittaa, että mitä. Mitä sitä päivän aikana oikein häärättää? Just näin, ja mehän ollaan onnellisia, vaikka saatais kilsan välein yksi kala. Niin se on, ei se tota, niin, sanotaan tässä vaiheessa koulutusta, niin on kyllä oppinut, että niitä tyhjiäkin päiviä tulee, niin ei se. Nyt otin tälle reissulle mukaan tän 180 milliä halkasijalla oleva jääkaira, missä on tää porakoneadapteri, ja tässä on nyt idea mulla se, että miksi tää on näinkin leveä, kun mä käytän kaikuluotainta, niin tota sit voi anturan pistää huoletti samaa avantoa. 150 milliselläkin se onnistuu pilkkii sillain, että kaikuluotaimen anturi on samassa avannossa, mutta joskus se helpommin tarttuu kiinni. Niin tää huomannut kyllä, että siinä on tilaa näin leveässä reijässä niin sekä anturalle että pilkille. Tehdään sitten reikä, eli pikkasen lunta syrjää ja sit vaan lähdetään. Jään paksuus on semmonen sentti vajaa 20 senttiä. Pudotti pohjaa, ihan pohjaa pudotti. Mä en nähnyt edes mitään, niin saman tien kiinni. Se tein sitä tyyliä, mitä silloin viimeksi, että pitkä vetokato siinä. Testata, että toimiiko. Sieltä semmonen. Oi, oi. Aika hauska, laskin pohjaa, eli yläpuolelle ilmestyi paksu hiiva. Se kuvaa siinä, sit mä katsoin, että oi, oi, komia! Mä ees kerinnyt jakkaralle, Hartsa. Nyt ollaanko me sit niinku kala paikalla? Sanotaan näin, että aika jännästi molemmat, tuossa parikin kalaa niinku pohjan lähellä heilutteli, niin yläpuolelle ilmestyi kala ja sitten tota, niin otti, kun nosti siihen. Ei huono, ei. Loistavaa. Nyt on paksu kaari alla. Tule ylös. On jo valmiina. Eikö mulla on täällä pilkkikato vedessä? Okay. Löi ohi. Joo. Äkkiä yl... Noit otti! Ei otti heti! Oi! Sieltä! Vei penkinkin alta! Se oli aika hätä! Vei penkinkin alta! Mä ajattelin, tää hetkone! Tuli sieltä! Siitä lähtee pannulle! Kerta kaikkiaan! Pannulle tota... Komia pölli!
Se löi ensin ohi. Mulla oli pilkki valmiina, kun mä tulin suomorjestaan. Ja se tuli sieltä, löi ohi ja sit vielä uudestaan. Tämähän on mukavaa. Joo, no on. Kyllä tässä niin kuin sanotaan, että ketteryys kasvaa, kun tässä luistelee. Pientä tasapainoilua. Eli. Onko tämä nyt sitten 4. vai 5. reissu mulle tälle kaudelle? Niin kyllä huomaako tässä tarponut, niin kunto kasvaa. Kyllä se kasvaa ihan selkeästi, että toi tekee kyllä hyvää kuntoilua kyllä täällä. Nyt vielä kun lunta tullut aika paljon, niin se tekee vähän vastusta tuohon kulkemiseen. Kyllä niin kuin yökki nukkuu paremmin. Illalla oikein tulee semmoinen, niin kuin muistaa lapsuudesta sen, kun alkoi nukuttaa. Joo, että on niin, kuin niin väsynyt. Että kyllä. Sitä mä en tiedä, se puolisolle parasta, että on ihan poikki. Aivan. Aamulla niin virtaa täynnä. Mä herään aamulla niin virkeänä. Kyllä. Sen verran tietysti täytyy urella, kun heti otti, että mikä sulla on siellä päässä. Sama kuin sulla. Yllä. Hei, 5 pisteen vihje. Peesasit vähän. Joo, 5 pisteen vihje on se, että jos kaveri vieressä on jollakin, niin se ei ole vääryys pistää sama. Ei ole. Ja Harrillahan on, nyt on paksu kaari. Ui, että nyt on. Ottiko? Oi. Ai että tää on mukava. Mutta meillä rupeaa jo, ei olla kauan oltu ja meillä rupeaa paistinkalat olemaan kasassa, niin kyllä, tässä melkein jo, niin voisi vaikka juoda kupin kahvia, on niin hyvä meininki, että sanotaan, että taas lähdettiin aika lailla ilman odotuksia. Ja ilman mitään odotuksia, ja pointti oli se, että kun me mietittiin, että mikä on tämän videon teema, kun me videoita on tehty paljon ja mietittiin, että tämän videon teema olkoon se, että ei kannat lähteä. Joo. Eli on lumituisku ja tullut se 20 senttiä, joissakin paikoissa 30 senttiä jäällä lunta ja tuolla veden alla on varmaan pimeetä. Ja on ne vanhat perinteet, että ei sinne kannata mennä, niin kyllä kannattaa. Ottaa muuten nyt siihen, että pitää ensin hemputtaa, sitten pysäyttää, niin sitten se tulee. Kyllä, juurikin näin. Ja tuossa on niin monta kalaa ollut nyt sillä tavalla, että kun mä oon tuo ihan maha kiinni pohjassa heilutellut, niin yhtäkkiä siihen yläpuolelle ilmestynyt ja siihen nostanut ja niin siitä ottanut kiinni. Oi että, kyllä siellä niinku kalaa käy. Mä en kyllä malta juoda kahvia, kun mä en osaa juoda kahvia yhdellä kädellä. Joo, tää on siinä mielessä hyvä verrattuna jikihommaan, että tässä pystyy juomaan kahvia ja kalastaa samalla, että jikihommassa vähän se on vähän hankalampaa. Musta tuntuu, että silloin kun sä syöt, juot kahvia tai teet ihan jotain muuta, kun kattelet näyttöä, niin sulla se rytmi on semmoinen monotoninen, että se kala tulee just. Se kyllä voi näinkin olla. Silloin kun se kala niin kun näkyy näytöllä, niin pitäisi oikeasti irrottaa katse. Kyllä. Kyllä olen huomannut sen, että kun kalaa tulee näytölle, niin sen jälkeen niin mä katson siimaa, että mä saan sen rytmin pidettyä viimeisen päälle. Olen huomannut, että kun tuijottaa ruutua, niin mulla ainakin tulee niin kuin liian nopea epämääräinen rytmi. Just näin. Kelevannut, mutta kokeillaan. Jiki morri, se on vielä tosa kala. Tuli kumminkin katsomaan. Jaa. Katsomaan, että tässä nyt hetkeksi vähän hiljeni, niin ei ole nyt näkynyt, mutta nyt otti jiki morrin, kun löi, niin jaa. Heti jaa. Naukasi kiinni. Okay. Kyllä se näköjään sitä kokoakin kannattaa vaihtaa. Mulla oli tossa aikaisemminkin, että suvaksella
houkutteli ne vähän liikettä ja sitten kun vaihtoi ton pienen, niin siihen sitten löi. Aivan. Ja Harrin tuntien, niin sulle ei ole varmaan montaa jikimorria vavan päässä nyt. No ei mulla ole kyllä yhtään toi. Mun pitää antaa sulle tosta tuo itse asiassa vapa saman tien. Mä pistän tän tähän savolaistyyliseen pyyntiin, eli repulle ja sit vaan uotellaan. Mut sillainhan se äskenkin toimi, että sä hääräsit tossa ja se odotteli siellä ja siellä oli heti kala odottelemassa. Kun... Ja joku teistä kumminkin mietti, että mikä ihmeen jikimorri. Sellainen pieni, Wolframista tehty, tämmönen banaanin mallinen, niin se sitten tota nypyllä aina heilahtaa. Kesken leivän syönnin, niin aika hyvä kaari. Oni! Hop, mikä? Hauki haistoi leivä. Ei pitäisi lähteä ruoan kanssa leikkimään. Hei. Ei pitäisi lähteä ruoan kanssa leikkimään. Voi voi. Tuon leivän kun olisit nykässyt kokonaan kerrasta niin kuin pelästyksestä, niin olisi joutunut vähän ensiapuun. Joo, se pääsee vielä takaisin. Se pääsee se, vielä takaisin. Se ei tainnut kauheasti miettiä. Tuntui ensin, mä katsoin, että ei ole maailman paksuin kaari, että saattaa olla aave. Kyllä se sitten huomasi, kun alkoi. Vesi muljaamaan. Joo, kyllä se vähän erilainen tärppi on kuitenkin kuin ahvenella. Tämä on vähän semmoinen joulunen ilma, että tämmöistä kun olisi jouluaattona, niin olisi aika semmoinen se joulutunnelma. On aika iso lumihiutale. Että... Se on just näin. Kyllä niin kuin aika lähellä ollaan, hei. Ollaan, ei ole kyllä pitkä aika enää. Jostain aina ilmestyy. Joo. Yllättävänkin paljon ne liikkuu nyt, että toi. Pakko. No niin. Nyt otti tähän ihan jiki. Joo. Jiki, mutta kyllä semmoista härnäämistä on joutuu. On jo, ei se sillä lailla kun viimeksi oltiin, niin se... Oikein hotkasta. Nyt selkeästi tulee näkyviin ja joutuu vähän niinku kikkailemaan. Härnäilemään. Kiitos Harri, värivinkistä. Joo. Se vaan niinku... Se jäi viimeksi vähän sillain... Sillain kummittelee, että mä silloin loppuvaiheessa vaihdoin tän ja tuntuu, että se pelitti, niin tota... Mut on ihmismieli jännä, kun mä sain ekoilla reissuilla sitten tota luomuvärillä. Joo. Ei tuu vaihdettua. Joo, ei se, ja kyllä se kuitenkin näin on, että silloin saa kaloja, kun luottaa siihen vieheeseen ja siihen omaan tekemiseen, että ei se... Ei ne kalat nyt niin muotitietoisia ole, että toi. Se olisi vaan yksi joku, mikä kelpaa. Pakko testata vielä tuota morritekniikkaa, kun kala on alla, mutta ei ota tohon. Ja sieltä. Heti. Käsittämätön. Ja. Ei niinku jikillä alle ne. Ja morrilla ylös. Aivan. Oh,
Omia. Se otti ja perinteisen. Joo. Perinteisen. Voiko? Meille perinteinen. Kyllä. Ei se sulle ole välttämättä perinteinen. Se ei ole ihan tavallista, että se löytyy näin äkkiä. Hei, hei. Et viimeksi kun oltiin, niin jouduttiin hakeen aika laajalta alueelta, ennen kuin sitten löytyi. Oh. Mutta tämä on ihan hauskaa. Et silloin varsinkin, kun nyt joutuu vähän tekemään niinku töitä. Se on just, toi. Se on just näin. Ja sitten tavallaan kun se juttu löytyy, niin sit siitä tulee hyvä fiilis. Mutta on siinä raadollista se, että tämän päivän juttu oli tämän päivän juttu. Joo. Että niinku, tuntuu, että kun se juttu löytyy, että tämä on sitten viimeisen päälle lopun elämä. ei mitään. Joka päivä tuntuu, että joutuu keksiä vähän sen oman jutun. Joo, eikä se ole ees. Että joka päivä vaan saattaa päivän, niin kuin viimeksi oltiin, niin päivän aikana muuttuu. Että toi joutu muuttaa niin kuin tekniikkaa ihan täysin. Just näin. Et tuntuu, että se kuitenkin nytkin on jonkun verran liikkeessä, että on niin kuin hiljasta. Ja sitten yhtäkkiä niitä ilmestyy. Oh. Oi, että. Siinä tarjottiin nyt oikein niinku... Sellaista ihan ahvenen näköistä, mutta tossa se katteli mua hetken aikaa tuossa avannolla ja ajatteli, että enpä ton karvanaaman pannulle mene. Mut kyllä toikin niin vähän joutui niinku härsyään, että se ilmestyi tohon ja sit joutui jonkun aikaa kikkaileen, että sai sen ottaa. Ei, ota jiki, pistetään taas tuo morria. Ja siihen jiki morria, ihan käsittämätön. Mut tässäkin, niin mä oon koittanut 3-4 kertaa ja mä en oo saanut tärppiäkään. Voiko olla, että mulla on kultainen morri ja pinkkipyrstö? Jaa. Voiko se olla niin pienestäkin? Jaa. Me tehdään sillä, että mä tuon tän sulle. Tää on hyvä tehdä tämmönen tieteellinen testi. Sä saat tän ja... Mut kyllä me niin monta kertaa on sen livenä todistanut, kun kerran oltiin Raippaluodossa ja etäisyys oli puolet tästä. Joo. Mä olin tässä niinku 2-3 metrin päässä ja Harri nosti ahventa ja mä kattelin, kun Harri nosti ahventa. Ja mulla ei niinku, ei mitään. Se oliko se parvi oli siinä ja Harrilla on semmoset niinku kultaset kädet. Ja tuo, se oli sun päivä, sun tekniikka, sun hetki, kalat oli sun ja mä vaan haaveilin. Joo, se oli kyllä aikamoista tykitystä kyllä silloin, että toi. Siinä sai kyllä jo niin kuin vähän valkata, että mitä kalaa ottaa mukaan. Siitä mä onnellinen, että tuo, kyllä se niin kuin ihan, jos niin kuin ihan, jos ollaan ihan rehellisiä, niin tämän verta söi miestä. Mutta toisaalta, kun mä tiedän, kuinka paljon sä oot tätä tehnyt, mä tiedän tuo, kuinka taitava sä oot, niin se muuttuu iloksi. On se hieno tuntee tommonen kalaäijä. Ja illalla silti söi vähän miestä. Vähän se varsinkin tuossa niinku perhokalastusta, kun opettaa jengille, niin mä usein sanon, että se on niin, että ei ole olemassa helppoja ja vaikeita asioita, että on asioita, mitä on tehnyt ja mitä ei ole tehnyt. Just näin. Sittenhän se tulee sen kokemuksen kautta se semmoinen varmuus siihen omaan tekemiseen. Mut en sitä mä oon kyllä jikimorrilla saa kaloja. Sitä mä oon miettinyt niin kuin kalastuksessa, kun tässä pitää olla oikeasti innovatiivinen päivänkin aikana. Et kyllä tämä niinku joka elämän osa-alueeseen tuo semmoista, että sun pitää siellä kotiarjeskin, niin välillä olla aika innovatiivinen. Kyllä niin. Siinä soveltaa saa välillä aika,
aika lailla kiettoi. Tää kehittää kyllä sitäkin puolta. Kyllä. Jikimorni. Niin, kato. Kyllä vaan ottaa siihen oranssiin. Oli jännä. Se ei tärpännyt, vaan siima löysty. Jaa. Eli se niinku nosti sitä. Tuli alhaalta. Alhaalta tuli ja nosti ja sit oli vaan pakko kiristää. Meni niinku hermo. Aivan. Hermo, mutta tällaista se voi olla. Voi olla parhaillaan. Mut ei ota pelkästään, että kyllä se tarvii se houkutella. Houkutella tota toisella. Niin äsken tuli mieleen, että tuo yleensä me juostaan niinku reijältä reijälle, nyt me vaan jävähdetty tähän ja joo. Kalaa tulee tasaiseen tahtiin, että kyllä nämäkin päivät on hienoja. On, silloin se on kanssa niinku, ettei tarvitse juosta kieli yön alla, että voi tavallaan niinku, tämäkin on mukavaa väliä, että joutuu vähän niinku härnään ja mutta kyllä meillä oli alkuperäinen suunnitelma, että otetaan tuosta semmoinen iso repäsy. Joo, kyllä. Sitten pysähdyttiin Harrin kanssa tuohon niinku rannassa siihen vähän matkan päähän, että kuunnellaanko oikeasti järkeä. Ja edetään aina pikkuhiljaa ja me on niinku 100 metrin välein tehty reijät ja nyt me jäätiin tähän. Joo. Ja kuitenkin niin tuossa niinku joka reijällä on ollut tapahtumia, että toi ei huono taktiikka tämäkään. Ei. Olisi kiva tavata se kaveri, jonka taktiikat toimii aina. Joo, aina isoja ja paljon. Joo, se on varmaan se kaveri, jonka pistää sormen vesilasia ja nostaa, niin sinne jää monttu. Juurikin näin. Juurikin. Et kovin keli, mitä muistan ikinä, eli joskus olin Raippaluodossa ja ei pakkasta ollut kuin 18, mutta keskituuli oli sellainen 23 metriä ja puuskissa 28, niin oho. Se oli kylmä. Sieltä vaan. Näköjään tämmönen päivystäminenkin joskus toimii. Että joo, eikä se en mä rakasta. Silloin sitä tulee kierrettyä, kun ei tule yhtään mitään. Joo, kyllä se niinku silloin haetaan, mutta ja sanotaan näin, että silloin kun on yksin, niin silloin saattaa jonkun verran niitä reikiä enemmän, mutta mikäs tässä on höpötellessä? Joo, ei kyllä. Tämä on myös semmoinen, kun jotenkin tuntuu, että niin kaverin kanssa niin saa jotenkin vielä enempi irti näistä reissuista, että kun pystyy jakaa niitä kokemuksia ja kokeiluja, niin se on jotenkin mukavampaa kuin se, että yksikseen vaan pohtii ja kyllä. Touhua. Tämä on iso. Tämä kävi näinkin pieni tuli. Jikin kokoinen ahvene tonne. Onne vaan sitten tuo ahaneitako se tuo. Uusi reikä, uusi kala. Joo, kyllä tosiaan aika hauskaa, ettei niinku yhtään tyhjää reikää. Joka reijassa jotakin. Just näin. Jotakin, et toi. Siitä ihan se vaan. Tää on ihan mielenkiintoinen siellä. No. Illaksi paistamista. On kyllä vaikuttaa ihan hyvältä kyllä. Just näin. Tässä on syy, miksi me käytetään tätä oranssia sohojokauhaa, eli tämä kuppiosa. Se on pakkasen kestävää muovia ja sillä saa jään tosi helposti tosta vaan taitettua pois. Ja ei muuta kuin
sohojot reiästä ja pilikille. Ja päivän aikana, kun se jäätyy, niin ei tarvi hakkailla mihinkään, vaan tosta taittaa, niin se on näppärä. Tilalle, että kannattaa. Nousee aika vauhdilla. Välittömästi. Välittömästi. Sille tuli joku pieni sähkösokki, kun kauhea tärinä. Tosiaan, niin kun pujottaa tämän pyrstön tähän koukkuvaan nenästä, niin silloin se pysyy. Jos haluaa perinteiseen tyyliin, niin pieni tippa pikaliima, että tässä murrin koukuvarressa ei ole mitään väkäsiä, että se on sen verta hentone. Miettinyt tätä päivän logiikkaa, että se pitää isolla houkutella, niin siinä on Jiki Morri ja Jasu Peltti siinä 25 sentin tapsilla, niin se selkeästi vaatii sen, että on liikettä ja se tulee sen liikkeen perässä, mutta ottaa tähän pieneen. Kannatti kokeilla. Pientä väristelyä. Sieltä. Siinä on 12 senttinen ja vaihdoin vähän pienemmän kuin Jikimorri. On se jännä, että isolla houkutellaan ja pienellä sitten pyydetään. Ruokakala pulkka. Tää on kyllä älytön tää pelti. Tässä on vähän toista metriä vettä, eli mä nostan tää pellin tohon avannon reunaan. Ja tästä kun mä pudotan, niin se lähtee tonne metrin päähän. Se siima pysyy kireellä tosi pitkään, se pikkuhiljaa sieltä palaa tähän omaan reikään. Sitten vaan morrityylillä pientä väristelyä. Komia. Niin on komia. Ruoka-affena. Pellin alle. Liike. Houkuttaa lähelle ja sitten pieni morri on tiukassa. Aivan hengitä. Tää on monen, olisiko tää 4 millin morri. Siinä on yksi ruoka-affenaalissa. Mitä vanhempi kalapas veikkaa, paljonko filekalan pituus? Tämä on 28,5. Sä oot vaatimaton mies, se on 30,5. Heitti aika paljon. Joo, tossa on tuo... Tää on pienemmästä päästä. Se on 22 senttiä. Tuoli. Tossa on sitä päivä. Keskikokoa, niin se on 27-26. Mä mittailin 25-30 senttiä, niin sille välille. Ihan semmoista hyvää perusruokapalaa. On. Niin se vaan alkaa hämärtyä. Joo, kyllä se päivä on aika lyhyt tähän aikaan vuodesta. Just näin. Samaa linjaa tosiaan jatkettu. Me on tänään siirretty vain 0,5 kilometriä. Joo. Ja täällä ihan niin kauimpana niin ei ole enää samanlaista syöntiä. Ei oo. Ja kala on ehkä vähän pienempää. Kala on vähän pienempää. Tuo. Mut ei se auta. Me taas on vähän tutkittu uusia paikkoja. Joo. Ja tullaan hei tänne uudelleen, että jäi vähän kaivelee. Kyllä jäi joo, tosiaan. Kyllä tuntuu ihan mielenkiintoiselta paikalta. Ollaan tosiaan pieni järvi. Mettien keskellä ja ruskee
ruskea pohja, että varmaan suolta ja pelloilta tulee jotain humusta, että se on värjääntynyt. Ahvenot yllättävän tummia. Joo, kyllä. Tummia, kyllä. Että tuo. Mutta tänään oli selkeästi se, että ei ollut ihan järkyttävän aktiivista, mutta isoon liikkeeseen tuli kattoa, joskus nappas. Joo. Ja mulla oli se, että kun pistin jikimorrin, niin kyllä, siihen mä sain ne. Tosiaan mä en taas siihen konstiin saanut, mutta näin tällä kertaa. Se on just näin. Tästä on hyvä jatkaa kohti joulua. On tää harvinaista, että saadaan tällä joulukuussa jo pilkkiä. Joo, kyllä. Pilkkiä ja hei, ota meidän kanava seurantaa, jos et ole vielä sitä tehnyt. Kuhakausi alkaa ihan justiin. Ja lähdetään kuhaakin pilkkimään. Ja tuossa on videon lopussa linkki kuhanpilkintävideo, missä on perus niksejä, miten sä onnistut kuhanpilkkivesillä. Tänään pyydettiin ahventa, oli actionia. Kiitos juttuseurasta ja kalaseurasta. Ja kyllä. Jatketaan tästä. Ei muuta kuin palataan ja morjens. Te on moro.